Tervetuloa mukaan. Tänään meillä on käsissä jotain todella poikkeuksellista. Aiheena on syvä sukellus alkuperäiskansojen seremonioihin ja sellaiseen maailmankuvaan, jossa yhteyttä korkeampaan voimaan ei etsitä pelkästään hiljaa mietiskelemällä, vaan koko kehon ja olemuksen kautta. Tavoilla, jotka menevät paljon pidemmälle kuin meidän 5 perusaistiamme. Lähteenä meillä on siis pätkiä kirjasta nimeltä Kotkan lento. Se pohjautuu Aztekki Chichimeca vanhimman, Tlacaelin, oma elämäkertaan. Hän vie meidät maailmaan, jossa elämä itsessään on seremonia, jatkuva rukous. Aivan. Joten meidän tehtävämme tänään on yrittää ymmärtää, miten tämä polku rakentuu, miten seremoniat aina syntymästä siihen kaikkein äärimmäisimpään aurinkotanssiin johdattavat kohti syvempää itsetuntemusta. Lähdetään purkamaan tätä. Joo. Kirjan ydinajatus on, että meidän normaali tapamme kommunikoida, nähdä, kuulla, tuntea on vain pintaa. Lähteen mukaan meillä on muitakin tiloja, kuten suuntavaisto, tasapaino, jopa ajantaju. Ja näiden herkempien aistien avaamiseen tarvitaan seremonioita. Juuri niin. Ja tässä maailmankuvassa seremonia ei ole mikään erillinen juhlahetki, joka jotenkin irrotetaan arjesta. Se alkaa heti, kun sä synnyt tähän maailmaan. Ensimmäinen rituaali tehdään välittömästi ja se sitoo sut osaksi kaikkea. Aivan, ja se kuvaillaan todella kauniisti. Kun lapsi syntyy, hänet omistetaan auringolle. Vauvan ostetaan pään yläpuolelle ja aurinkolta pyydetään, sinä annoit energiasi, jotta tämä lapsi pääsi maailmaan, anna hänelle voimaa, jatka elämän antamista ja ruoki häntä. Selta pyydetään omaa lahjansa. Etelästä, Omeyotitlilta ja Quetzalcoatlilta pyydetään universaalista viisautta. Lännestä taas yhteyttä esiisiin, kiitollisuutta siitä työstä, joka on mahdollistanut tämän uuden elämän. Ja sitten tulee se kaikkein yllättävin suunta, pohjoinen. Kyllä, Mictlan kuoleman paikka. Ja tämä on todella mielenkiintoista, koska modernissa kulttuurissa me yritämme suojella lasta kaikelta kuolemaan liittyvältä. Tässä seremonialla tehdään täysin päinvastoin. Kuolema tuodaan osaksi elämää heti ensimmäisestä päivästä lähtien. Miten se tehdään? Ei kai kuolemaa toivoteta tervetulleeksi? Ei, vaan sille pyydetään ymmärrystä. Pohjoinen nähdään paikkana, jossa kaikki voimat ja energiat lopulta yhtyvät ja sulautuvat takaisin yhteen. Se on kaiken synteesi, lepopaikka ennen uutta alkua. Okei. Joten kuolema ei ole loppu, vaan siirtymä. Lapsi sidotaan heti osaksi tätä elämän ja kuoleman jatkuvaa kiertokulkua. Se esitetään luonnollisena ja hyväksyttävänä osana olemassaoloa, ei minään pelättävänä mörkönä. Tuo on kyllä täysin erilainen lähestymistapa kuin mihin on tottunut. Ja tämä yhteys luonnon kiertokulkuun tuntuu vain syvenevän, kun siirrytään yhteen keskeisimmistä seremonioista, eli tematskaliin, hikoilumajaan. Juuri niin. Kirjassa kuvaillaan tarkasti, miten seremonia etenee. Ensin sekä kupolin muotoinen maja että osallistujat puhdistetaan kopallisuitsukkeen savulla. Sitten ryömitään sisään myötäpäivään pyytään lupaa sisäänpääsyyn. Majan keskellä olevaan kuoppaan tuodaan tulihehkuisiksi kuumennettuja vulkaanisia kiviä. Siellä, täydellisessä pimeydessä, lauletaan pyhiä lauluja ja jokainen kertoo vuorollaan, miksi on tullut paikalle, jakaa sen, mitä on sydämellä. Kuumus nousee, kun kiville heitetään vettä ja yrttejä. Voisit ajatella sitä eräänlaisena egon nollaamisena. Kun kaikki ulkoiset ärsykkeet riisutaan pois, näköaisti, ulkopuoliset äänet, jopa kehon normaali mukavuuden tunne, mieli pakotetaan kohtaamaan se, mitä sen alla on. Aivan. Se on psykologisesti äärimmäisen voimakas tila. Kyse ei ole siis vain hien poissaamisesta, vaan se on symbolinen paluu äitimaan kohtuun, syntymisestä uudelleen. Kuvittele siis, että olet siellä täydellisessä pimeydessä, et näe yhtään mitään, kuumuus on lähes sietämän ja ainoa asia, mitä kuulet, on laulu ja muiden sydämenlyönnit. Siinä tilassa voi tapahtua mitä vain, ja Tlacaelin kokemus siellä onkin aivan uskomaton. Mitä hänelle tapahtuu? Hän kuvaa, miten pimeyteen alkaa muodostua sinertävää valoa, ja sitten hän näkee näyn. Nuori aurinkotanssija muuttuu hänen silmiensä edessä vanhukseksi, joka itkee verta. Vanhus kerää veren kämmenilleen ja kun hän avaa kätensä, siellä seisookin pieni elävä kauris. Lopulta näky muuttuu vielä kerran.
Vanhuksen käsien läpi hän näkee kuin ikkunan, joka avautuu suoraan tähtitaivaalle. Ja juuri sillä hetkellä majan ovi avataan. Tuossa näyssä on valtavasti symboliikkaa elämän kiertokulusta, uhrauksesta ja yhteydestä kosmoseen, ja se korostaa sitä, miten näissä seremonioissa 4 elementtiä ovat aina läsnä. Maa on maja itse, tuli kuomentaa kivet, vesi luo puhdistavan höyryn ja ilma on se, mitä hengitämme. Kaikki on yhtä. Niin, juuri niin. Ei siis ihme, että näiden majojen jäänteitä on löydetty ympäri Keski-Amerikkaa. Se on ollut selvästi niin kuin yhdistävä rituaali. Temazcal kuulostaa siis uskomattoman intensiiviseltä ja puhdistavalta, mutta se on silti yhteisöllinen kokemus. Mitä tapahtuu, kun ihminen tarvitsee vastauksia ihan yksin niihin kaikkein henkilökohtaisimpiin kysymyksiin, kuten kuka minä olen tai mikä on tehtäväni? Silloin on näyn etsinnän aika. Ja se on aivan eri tason haaste. Siinä ei ole yhteisön turvaa, vaan sinä itse ja luonto. Ja kun sanotaan haaste, se on lievä ilmaus. Tämä ei ole mikään viikonloppuretriitti. Prosessi on äärimmäisen ankara. 4 päivää ja 4 yötä yksin luonnossa. Ei ruukaa, ei juomaa. Pysähtytään hetkeksi tähän. 4 päivää ilman ruokaa on rankkaa, mutta mahdollista. Mutta 4 päivää ilman vettä, se on fysiologisesti äärirajoilla jopa hengenvaarallista. Juuri niin. Ja kaiken lisäksi olet täysin alasti, täysin alttiina kaikelle pahtavalle auringolle, purevalle tuulelle, kylmille öille. Saat pysytellä vain pienellä ennalta merkityllä alueella, joka ei ole omaa hautaasi suurempi. Mikä tässä äärimmäisessä riistämisessä on se varsinainen pointti? Ja se on juuri se kysymys, minkä etsijän pitää kohdata. Kyse ei ole selviytymistaistelusta tai sitkeyden osoittamisesta, vaan antautumisesta. Kun keho huutaa ja mieli alkaa tuottaa harhoja janon ja nälän takia, ego murtuu. Se osa meistä, joka jatkuvasti analysoi, kontrolloi ja selittää, se joutuu luovuttamaan. Vasta sen jälkeen on mahdollista kuulla jotain syvempää, se hiljaisempi ääni. On uhrattava kaikki, jotta voi kuulla sen, mikä on olennaista. Eli kyse ei ole siitä, että yritetään olla kovia, vaan siitä, että annetaan periksi. Täsmälleen. Annetaan periksi omalle pienuudelle ja avaudutaan jollekin suuremmalle. Ja kun etsintä on ohi, henkilö palaa omin voimin takaisin yhteisön pariin suoraan Temazcaliin. Kirjassa kuvaillaan, miten jotkut palavat puoliksi tietottomina, ruumishaavoilla, mutta silmät palavina. He ovat saaneet jotain. Ja Temazcalin turvassa he jakavat sen näyn. Joku on ehkä kommunikoinut käärmen kanssa, toinen saanut viestin tähdiltä. He ovat löytäneet oman henkilökohtaisen yhteytensä ja tehtävänsä. Okei, eli meillä on syntymän omistaminen universumille, yhteisöllinen puhistautuminen Temazcalissa ja yksinäinen näyn etsintä. Nämä kaikki ovat jo itsessään uskomattoman voimakkaita. Mutta tämä kaikki on vasta valmistautumista. Valmistautumista siihen kaikkein syvimpään seremoniaan, aurinkotanssiin. Ja se vie tämän fyysisen ja henkisen uhrauksen tasolle, jota on nykyihmisen vaikea edes käsittää. Kyllä, tämä on se huippukohta. Tähän ei kävellä noin vain sisään. Kuten sanoit, kaikki aiempi on valmistautumista. Se vaatii vuosien opiskelua, pyhien esineiden, kuten kotkansulkien ja pyhän piipun ansaitsemista omilla teoilla. Tanssijan on täytynyt suorittaa onnistunut näynetsintä ja lopulta hänen on saatava vanhimpien neuvoston lupa ja hyväksyntä. Se on pitkä ja vaativa polku. Aivan. Itse tanssi on 4-päiväinen rituaali. Se alkaa elämänpuun valinnalla. Sopiva puu etsitään luonnosta, sille lauletaan, sille annetaan uhrilahjoja ja vasta sitten se kaadetaan rituaalisesti. Puu kannetaan pyhän piirin keskelle ja pystytetään kuoppaan, jonka pohjalle on uhrattu kalkkuna ravitsemaan puuta ja äitimaata. Tuosta puusta tulee axis mundi, maailmanakseli. Se on symbolinen yhteys, joka yhdistää maan ja taivaan, ihmisten maailman ja henkien maailman. Kaikki seremonian aikana tapahtuva pyörii kirjaimellisesti tämän kosmisen keskipisteen ympärillä. Ja sitten alkaa tanssi. 4 päivää ja 4 yötä. Jälleen. Ilman ruokaa ja juomaa. Vaikka tanssijoita on useita, lähde korostaa, että jokainen on siellä yksin luojansa kanssa. He eivät tanssi itselleen, vaan he rukoilevat kansansa puolesta.
Kirjan mukaan tanssija kokee kehossaan kodittomien ja kärsivien tuskan, nälän, janon, kivun ja sitä kautta ymmärtää heitä syvemmin. Se on äärimmäinen myötätunton teko. Joo, nimenomaan. Ja sitten yhtenä näistä päivistä tulee se osa, josta aurinkotanssi ehkä parhaiten tunnetaan. Se hetki, kun tanssija tarjoaa omaa lihaansa ja vertaan. Lävistys. Juuri se. Tanssinjohtaja Tulahto Aameni lävistää tanssijan rintalihakset terävillä, kotkan luusta tehdyillä tai puisilla tikuilla. Nämä tikut on yhdistetty nahkahihnoilla tai köysillä suoraan elämänpuuhun. Sitten toiset tanssijat vetävät köysistä ja tanssija kohoaa ilmaan, roikkuen pelkästään ihonsa varassa. Hän lentää kuin kotka, kuten lähdekuvaa, kunnes ihon lopulta repeää ja hän vapautuu. Se on aivan käsittämätöntä, että joku vapaaehtoisesti tekee tuon. Miksi? Mikä on se päämäärä, jota ei voinut saavuttaa edes näinen etsinnön ankaruudessa? Ja tämä on äärimmäisen tärkeä kohta. Ulkopuoliselle se voi näyttää raalta itsekidutukselta tai niin kuin machoilulta, rohkeuden osoitukselta, mutta sen tarkoitus on täysin päinvastainen. Se on syvästi henkilökohtainen teko, jolla voitetaan viimeinen vihollinen, oma kuoleman pelko. Se on rukous, joka tehdään koko keholla, ei vain sanoilla. Kun tanssija unohtaa tanssivansa ja muuttuu itse tanssiksi, kun kipu ja ego liukenevat pois, tapahtuu täydellinen yksyys. Silloin hän on harmoniassa kosmisten voimien kanssa ja voi vastaanottaa viestejä kaikelta ympäriltään. Okei, joten mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa? Mikä on tämän vuosikymmenten valmistautumisen ja näiden sanoin kuvaamattomien ponnistusten lopputulos? Vastaus löytyy Tlakaelelin viimeisestä kokemuksesta hänen 4. ja viimeisen aurinkotanssinsa jälkeen. Aivan. Hän kertoo palanneessa tanssista kotiin, kuumeisena, rintahaavat tulehtuneina. Yhtenä yönä hän herää tunteeseen, että joku ravistelee häntä hereille. Ja siinä hänen vuoteensa jalkopäässä seisoo säteilevä hahmo. Alkuperäisasukkaan näköinen mies, jonka silmät loistavat ilua. Ja tämä hahmo sanoo hänelle, katso, tämä on hän, sinun luojasi. Ja mitä sitten tapahtuu? Sillä sekunnilla, ekstaattisessa tilassa, hän tajuaa jotain täysin mullistavaa. Se hahmo on hän itse. Hän kuvaa, miten hän yhtäkkiä seisoi hahmona katsomassa itseään sängyssä ja samassa hetkessä oli taas sängyssä katsomassa hahmoa. Perspektiivit sulautuivat yhteen. Ja tässä on kaiken ydin. Kaikkien näiden ankareen seremonioiden, paaston, tuskan ja vuosien etsinnän päämäärä on tämä yksi, kirkas oivallus. Luoja, suuri henki, teotl tai miksi sitä haluaakaan kutsua, ei ole jokin ulkopuolinen voima, jota etsitään vuorilta tai tähdistä. Se on jokaisen olennon sisäinen olemus. Se on se, mitä me itse todella olemme, kun kaikki muu on kuorittu pois. Tänään olemme kulkeneet kanssasi tämän uskomattoman matkan. Olemme seuranneet polkua, joka alkaa lapsen omistamisesta auringolle, syvenee Tematskalin kohdussa ja näyn etsinnän yksinäisyydessä ja huipentuu itsensä täydelliseen uhraamiseen ja löytämiseen aurinkotanssissa. Tämä teksti kuvaa äärimmäisiä tapoja löytää yhteys. Se saa väistämättä pohtimaan, että meidän modernissa, hälyn ja jatkuvien ärsykkeiden täyttämässä elämässämme, mitkä ovat meidän rituaalimme? Onko meillä niitä? Ja jos ei, niin mitä voisimme luoda vaikka pienessäkin mittakaavassa löytääksemme edes hetkeksi sen saman yhteyden siihen, mikä meissä itsessämme todella asuu?